Pienen kylän laidalla asui nainen pienessä, yksinkertaisessa talossa. Usein hän tunsi olonsa eksyneeksi ja yksinäiseksi tässä pienessä maailmassa. Hänen arkipäivänsä oli tylsä ja aina samanlainen. Joka päivä hän istui pöydän ääressä, katsoi pienestä ikkunasta ja haaveili enemmästä. Hän halusi enemmän tilaa, enemmän vapautta ja enemmän onnea. Jos minulla olisi vain enemmän tilaa, olisin onnellinen, hän ajatteli yhä uudestaan. Mutta mitä enemmän hän mietti asiaa, sitä turhautuneemmaksi hän tuli. Jatkuva tyytymättömyys teki hänet surulliseksi ja vihaiseksi. Joskus hän pohti, oliko vika hänessä. Ehkä hän ei vain osannut olla onnellinen. Hän tunsi, että elämä kulki ohi, kun hän oli vangittuna pieneen talonsa. Katsaus kylään teki hänet vielä onnettomammaksi. Siellä asui ihmisiä, joilla oli parempi elämä. Hän näki heidän nauravan, leikkivän ja juttelevan yhdessä. Näytti siltä, että he kantoivat iloa ja onnea sydämissään. Miksi en voi olla onnellinen kuten he, hän kysyi usein itseltään. Hänen kaipuunsa toisenlaiseen elämään kasvoi yhä voimakkaammaksi. Hän tunsi olevansa vanki omassa talossaan, kun toiset elivät täyttä elämää. Eräänä päivänä, kun hän taas mietti tyytymättömyyttään, hän näki torilla vanhan miehen. Mies istui penkillä ja katsoi häntä rauhallisin, ymmärtäväisin silmin. Miehen silmät kertoivat, että hän oli kokenut paljon. Hänellä oli varmasti monia tarinoita kerrottavanaan vuosien varrelta. Nainen tunsi vetovoimaa miehen rauhasta. Hän meni lähemmäs ja alkoi puhua hänelle. Kun hän puhui, sanat virtasivat kuin vesiputous. Hän kertoi ahtaudestaan, puutteesta ja jatkuvasta surusta, jota hän tunsi. Viisas mies kuunteli kärsivällisesti. Hän antoi naisen puhua loppuun, ja lempeä ilme toi naiselle turvaa. Tunnen olevani vangittu, nainen sanoi lopulta. Taloni on pieni, ja olen yksin. Haaveilen paremmasta elämästä, mutta en tiedä miten sen saavutan, hän sanoi. Vanhus nyökkäsi. Kun hän oli lopettanut, mies antoi yksinkertaisen neuvon. Tuo eläimiä taloosi. Päästä elämä sisään. Nainen katsoi häntä hämmentyneenä. Eläimiä? Mitä hyötyä eläimistä on pienessä talossa? Se ei muuta mitään. Taloni tulee vain ahtaammaksi ja äänekkäämmäksi. Joskus meidän täytyy katsoa asioita toisin, jotta näemme, mitä meillä on. Mies sanoi lempeästi ja hymyili toivoa herättävästi. Outo tunne vatsassaan nainen lähti torilta. Jossain hänen sisällään heräsi ajatus, että jokin voisi olla toisin. Ehkä oli tapa muuttaa hänen elämäänsä. Mutta epävarmuus seuraavasta askeleesta pelotti häntä. Mitä tapahtuisi, jos hän noudattaisi vanhan miehen neuvoa? Entä jos se ei toimisikaan, ja hän pysyisi onnettomana? Silti hän tunsi, että hänen täytyi tehdä jotain päästäkseen pois jatkuvasta surusta. Hän ei halunnut olla enää vangittuna pieneen talonsa. Oli muutoksen aika. Mutta mikä? Nainen ei saanut vanhan miehen sanoja pois mielestään. Hän toisti ne yhä uudelleen, ja ne kaikuivat hänen sisällään. Seuraavana aamuna hän päätti, uteliaisuuden ja epätoivon ajamana, kokeilla neuvoa. Hän halusi tietää, voisiko idea todella auttaa ja tuoda onnea. Päätös täytti hänet toivolla, mutta myös pelolla. Hän lähti torille, jossa ihmisten ja eläinten äänet ympäröivät häntä. Kaikkialla oli elämää, mutta ahdistus painoi hänen sydäntään kuin kivi. Tori oli värikäs. Kojuissa oli tuoreita marjoja, juureksia ja pieniä eläimiä. Paistetun lohen ja tuoreen ruisleivän tuoksu leijui ilmassa. Mutta silti hän tunsi itsensä yksinäiseksi.
Kana näytti elävältä ja onnelliselta nokkiessaan maata. Hetken mielijohteesta nainen osti linnun ja vei sen kotiinsa, toivoen uutta piristystä. Kana oli vilkas ja sen äänet rikkoivat hiljaisuuden kuin myrsky. Aluksi nainen iloitsi uudesta elämästä talossa. Tuntui, että raikas energia levisi ahtaaseen huoneeseen, pieni valonpilkahdus arkeen. Mutta pian ilo peittyi uuden tyyppiseen levottomuuteen. Kana juoksi ympäriinsä, nokki kaikkea ja jätti jälkensä höyheniä ja rehua. Se piti kovaa meteliä ja melu kasvoi valtavaksi. Nainen tunsi taas uupumusta. Mitä oikein ajattelin? Hän kysyi yrittäessään rauhoittaa kanaa. Ahdistus laajeni jokaisen piipityksen myötä ja ilo muuttui stressiksi. Pettymyksestään huolimatta hän ei halunnut luovuttaa. Viisas mies oli sanonut, että hänen pitäisi tuoda lisää eläimiä. Ehkä asiat paranisivat, jos hän ottaisi vielä yhden eläimen. Hän ajatteli, että uusi eläin voisi tuoda iloa ja ehkä vähentää kaaosta. Niinpä hän alkoi etsiä vuohta. Vuohi oli iloinen ja leikkisä, ja hän toivoi sen tuovan kotiin vielä enemmän eloa. Kun hän toi eläimen kotiin, melu oli jo melkein sietämätön. Kana ja vuohi tuntuivat kilpailevan huomiosta. Kana kotkotti kovaa ja vuohi määki lakkaamatta. Nainen tunsi olonsa katsojaksi omassa elämässään. Se oli kuin eläimet ottaisivat talon haltuunsa, eikä hänellä olisi enää hallintaa. Tunnit kuluivat ja pieni talo muuttui kaaokseksi. Ruokaa lojui kaikkialla ja eläimet olivat levottomia ja villejä. Ahdas tunne, jonka hän oli jo kokenut, paheni eläinten kiljunnan ja töminän takia. Epätoivo valtasi hänet, kun hän yritti ruokia eläimiä ja samalla siivota sotkua. Tämä ei ole se elämä, jota halusin, hän kuiskasi väsyneenä nurkassa. Hänen ajatuksensa kiersivät jatkuvasti tyytymättömyyden ympärillä. Hän kaipasi rauhaa ja hiljaisuutta, mutta sai vain lisää melua ja stressiä. Huone, joka oli ollut hänen turvapaikkaansa, tuntui nyt häkiltä, joka sitoi hänet. Tässä kaauksessa hän ajatteli vanhaa miestä. Mies oli sanonut, että hänen pitäisi jatkaa. Silti hän epäili, oliko se todella oikea tie. Ehkä se paranee, hän mietti illan pimeydessä yksin ajatustensa kanssa. Mutta sydämessään hän tiesi, että etsimänsä onni ei olisi helppo löytää. Hän pohti, oliko tehnyt oikean päätöksen ja auttaisivatko eläimet häntä todella. Kanan ja vuohen äänet kaikuivat hänen päässään, kun hän mietti seuraavaa askelta. Hän tunsi olonsa eksyneeksi eikä tiennyt, miten pääsisi pois tästä sotkusta. Silti syvällä sisällään hän toivoi muutosta, joka ehkä pian toisi hänelle rauhan. Päivät kuluivat, ja nainen päätti noudattaa viisaan miehen neuvoa edelleen. Hän halusi löytää ratkaisun tyytymättömyyteensä. Vaikka se ei vielä tuntunut oikealta, hän ei menettänyt toivoa. Eräänä aamuna hän lähti ostamaan lehmää. Jos lisään vielä suuren eläimen, se ehkä tuo elämää talooni. Hän ajatteli toiveikkaana, melkein epätoivoisena. Ajatus siitä, että lehmä voisi auttaa, teki hänet hermostuneeksi, mutta myös uteliaaksi. Kun hän toi lehmän kotiin, hän tunsi seinien tulevan vielä lähemmäs. Kana kotkotti kovaa, vuohi määki ja lehmä mylvi syvällä äänellä. Pieni talo muuttui sekavaksi teatteriksi. Jokainen ääni rikkoi hiljaisuuden, jota hän oli kaivannut. Nainen oli hämmentynyt kaikesta melusta ja levottomuudesta. Eläimillä ei tuntunut olevan tilaa. Ne talloivat hänen jalkojaan ja etsivät koko ajan ruokaa ahtaassa huoneessa. Seinät, jotka jo aiemmin painoivat,
tuntuivat nyt häkiltä, joka vei häneltä ilman. Mitä oikein ajattelin? Hän kysyi uudelleen, kun stressi päässä kasvoi. Silloin hän muisti ajan, jolloin hän oli yksin ja kaipasi seuraa. Silloin hän oli ajatellut, että enemmän elämää talossa tekisi hänet onnelliseksi. Nyt hän toivoi vain rauhaa ja hiljaisuutta. Muutaman päivän kuluttua hän huomasi lattian olevan peitetty lannalla. Seinät olivat pölyn peitossa ja ilma oli tunkkainen ja raskas. Eläinten melu täytti jokaisen nurkan ja nainen tunsi tukehtuvansa. Toivo, että eläimet rikastuttaisivat hänen elämäänsä, oli muuttunut painajaiseksi. Yöllä kun eläimet rauhoittuivat, nainen istui yksin pienellä sängyllään. Ajatukset tulvivat hänen mieleensä. Olisinko vain voinut olla tyytyväinen siihen, mitä minulla on, hän kysyi. Stressi ja levottomuus olivat tehneet hänen maailmastaan entistä synkemmän. Eläimet, joiden piti tuoda elämää, toivat vain kaaosta ja epätoivoa, ja hän tunsi olevansa negatiivisten tunteiden pyörteessä. Se oli turhauttava oivallus, joka lankesi hänen sydämelleen kuin varjo. Hän tunsi olonsa yksinäiseksi ja eksyneeksi itse aiheuttamassaan sekasorrossa. Viisas mies oli neuvonut tuomaan taloon lisää elämää, mutta nyt hän mietti, oliko mies tarkoittanut jotain muuta. Ehkä hän ei tarkoittanut eläimiä, vaan elämää, joka toisi rauhaa ja tyytyväisyyttä. Ajatukset pyörivät hänen päässään. Entä jos kaikki oli turhaa, hän ajatteli epätoivoisesti. Hän tunsi olevansa vanki, ei vain pienessä talossaan, vaan myös ajatuksissaan. Yhä uudelleen hän pohti, miten pääsisi pois tästä tilanteesta. Hän muisti miellyttävät hetket elämässään, kun kaikki oli helpompaa ja hän arvosti pieniä asioita. Mutta nyt kaikki tuntui menneeltä. Eläimet, jotka hän näki ratkaisuna, olivat nyt onnettomuuden lähde, ja surullisuus puristi häntä tiukasti. Oli selvää, että jokin oli pielessä. Ehkä oli aika ottaa seuraava askel. Mutta mitä hän voisi tehdä? Päätös oli tehtävä. Ehkä eläimet pitäisi viedä taas ulos, jotta rauha palaisi. Oli selvää, että vanhan miehen neuvo ei ollut ratkaisu. Nainen huokaisi syvään ja katsoi ikkunasta ulos. Hän halusi rauhaa ja selvän näkymän elämäänsä. Hän tiesi, että hänen täytyi toimia, mutta hän oli epävarma seuraavasta askeleesta. Osa häntä halusi kysyä vanhalta mieheltä, oliko toista tietä. Mutta toinen puoli oli liian ylpeä, eikä hän halunnut näyttää heikkoutta. Lopulta hän tiesi, että oli aika muuttaa jotakin. Näin ei voinut jatkua. Hän halusi saada elämänsä hallinnan takaisin. Uuden päättäväisyyden tunteen myötä hän nousi ja päätti tehdä suunnitelman. Ehkä oli aika muuttaa näkökulmaansa ja toimia rohkeasti, jotta hän löytäisi kaipaamansa onnen. Tässä on laajennettu versio luvusta noin 100 lisäsanalla ilman kappaleita. Päivät venyivät kuin purukumi. Nainen tunsi itsensä väsyneeksi ja loppuun palaneeksi. Pieni talo tuntui aiemmin vankilalta. Nyt se oli melun ja kaaoksen pesä. Hän ei voinut hengittää ajattelematta kanaa, vuohta ja lehmää, jotka sotkivat hänen elämänsä. Eläimet, joista hän oli hakenut ratkaisua yksinäisyyteen, olivat muuttuneet stressin lähteeksi. Eräänä iltana aurinko laski hitaasti ja pehmeä valo osui ikkunoista sisään. Nainen istui lattialla eläinten ympäröimänä. Kana kotkotti kovaa, vuohi hyppelehti levottomasti ja lehmä seisoi hiljaa tuijottaen. Avuttomuus valtasi hänet. Kyyneleet valuivat poskille ja hän tiesi saavuttaneensa käännekohdan. Näin ei voi jatkua, hän kuiskasi
ja antoi epätoivon kyynelten tulla. Silloin viisas mies ilmestyi mieleen. Tuo eläimiä, mies oli sanonut. Hän oli tuonut elämää taloon, mutta se ei ollut oikeaa elämää. Se oli kaaosta, ei täyttymystä. Seuraavana päivänä hän päätti tavata vanhan miehen uudelleen. Hän tarvitsi selvyyttä ja tien ulos sekasorrosta. Matkalla torille sydän oli raskas ja ajatukset pyörivät. Entä jos hän ei ymmärrä? Hän mietti. Entä jos hän pitää minua heikkona? Halun saada vastaus oli silti pelkoa voimakkaampi. Hän löysi miehen istumassa samalla penkillä kuin ennen. Mies katsoi häntä ja odotti sanoja. Sanojen löytäminen oli vaikeaa. Pää oli täynnä ajatuksia ja kysymyksiä, ja epävarmuus kalvoi. Lopulta sanat purkautuivat. Toin eläimet, mutta olen entistä onnettomampi. Näin en voi elää. Viisas mies nyökkäsi hitaasti, aivan kuin hän jo tietäisi. Hänen katseensa oli tyyni ja ymmärtäväinen. Hän odotti kärsivällisesti, kunnes nainen jatkoi. Kana, vuohi ja lehmä eivät tee elämästäni parempaa. Luulin tulevani onnelliseksi, jos toisin lisää elämää talooni. Mutta sain vain lisää kaaosta ja melua. Tunnen oloni vangituksia onnettomaksi, enkä tiedä mitä tehdä. Vie ne taas ulos, mies sanoi yksinkertaisesti. Sanat iskivät häneen kuin salama. Se oli niin yksinkertaista, niin selvää. Hän ymmärsi, ettei tyytymättömyys johtunut talon koosta tai eläinten puutteesta. Se johtui hänen omasta tavastaan katsoa asioita. Hän oli yrittänyt muuttaa ulkoisia oloja käsittelemättä sisäistä levottomuutta. Uuden päättäväisyyden tunteen myötä hän palasi kotiin. Hän tiesi, mitä hänen piti tehdä. Eläimet täytyi viedä takaisin ulos. Ehkä se oli avain vapauteen, jota hän kaipasi. Ajatus pelotti, mutta myös helpotti häntä. Oli aika saada elämä taas hallintaan. Kun hän saapui kotiin, hän hengitti syvään. Eläinten melu oli kova ja sotku suuri. Nyt hän tiesi, ettei voinut enää odottaa. Hänen piti toimia. Eläimille piti antaa tilaa ulkona elää ja leikkiä. Päättäväisesti hän astui kanan luo. Hän avasi oven ja vei linnun ulos. Kana räpytteli ja kotkotti, kuin olisi onnellinen vapaudesta. Seuraavaksi hän haki vuohen. Vuohi hyppi iloisesti ja nainen hymyili väkisinkin. Lopuksi oli lehmän vuoro. Se oli suurin eläimistä ja sen vieminen kesti hetken. Kun eläimet olivat vihdoin ulkona, hän tunsi helpotuksen. Seurannut hiljaisuus oli ihana. Pienen talon seinät tuntuivat nousevan ja tila avartui. Hän pystyi taas ajattelemaan selkeästi. Nyt hän näki, ettei onni riipu vain ulkoisista oloista. Se riippuu myös tavasta katsoa asioita. Hän oli oppinut, että joskus pitää päästä irti, jotta tärkeälle tulee tila. Vapaus, jonka hän nyt tunsi, oli uusi kokemus, ja hän halusi nauttia siitä täysin. Hän tiesi, että tulevaisuudessa hän suhtautuisi elämäänsä toisin. Kun nainen saapui pieneen taloonsa, hän tunsi uuden tunteen sydämessään. Se oli sekoitus jännitystä ja päättäväisyyttä, voimaa, jota hän ei ollut ennen tuntenut. Hän tiesi, että oli aika viedä eläimet taas ulos. Se ei ollut vain päätös, vaan vapauttava teko, jota hän kipeästi tarvitsi. Hän oli kyllästynyt talon meluun ja kaaokseen, joka kulutti hänen hermonsa. Ensin hän meni kanalle. Hän avasi oven ja näki linnun kurkistavan uteliaana. Kana oli vilkas ja piipitti innokkaasti, kuin se tuntisi vapauden. Tule, pieni kana, olet nyt vapaa, hän kuiskasi hellästi ja ohjasi kanan ulos. Kun kana lehahti pihalle, nainen tunsi suuren painon putoavan hartioiltaan.
Raikas ulkoilma tuntui syleilevän häntä ja antoi uutta voimaa. Hetken ajan hän tunsi olonsa onnelliseksi ja vapaaksi. Seuraavaksi oli vuohen vuoro. Vuohi oli vilkas ja hypähteli, kun nainen johdatti sen ulos. Tässä on paikkasi, ei sisällä, hän sanoi ja katseli vuohen iloisia loikkia pihalla. Vuohi näytti nauttivan vapaudesta ja naisen hymy leveni. Oli ihanaa nähdä eläinten ilo ja sydämessä heräsi tyytyväisyys. Lopulta oli lehmän vuoro. Iso lehmä oli rauhallinen, mutta naiselle oli vaikeampi luopua siitä. Hän oli viettänyt paljon aikaa eläimen kanssa ja tunsi siihen erityisen yhteyden. Silti hän tiesi, että tämä oli oikein. Sinun paikkasi on ulkona, missä voit laiduntaa, etkä ahtaassa huoneessa. Hän mutisi hiljaa ja talutti lehmän pihalle. Kun eläimet olivat lopulta ulkona ja ovi sulkeutui, nainen hengitti syvään. Seurannut hiljaisuus oli suuri helpotus. Tuntui kuin pieni talo olisi saanut taas tilaa. Seinät, jotka kerran ahdistivat häntä, tuntuivat nyt avarilta ja avoimilta. Hän istui pöydän ääreen ja katsoi ikkunasta ulos. Pehmeä valo lankesi lattialle ja valaisi huoneen. Ilma oli kirkkaampaa kuin ennen ja hänen mielensä alkoi rauhoittua. Yhtäkkiä hän huomasi, kuinka paljon tilaa hänellä oikeasti oli, vaikka talo oli pieni. Onni ei johtunut talon koosta. Se oli vapautta eläinten taakasta ja omista odotuksista. Hymyhuulilla hän tunsi olonsa kevyeksi ja vapaaksi. Hän alkoi arvostaa pieniä asioita, jotka hän oli ennen ohittanut. Hän huomasi ikkunasta tulevan valon, lintujen laulun ja puutarhan yksinkertaisen elämän kauneuden. Kukat kukkivat ja puut suhisivat kevyessä tuulessa. Silloin hän ymmärsi, että onni ei riipu ulkoisista oloista, vaan katsantotavasta. Hän oppi, että joskus näkee hyvyyden vasta, kun asiat ovat olleet huonommin. Yhtäkkiä hän kiitti pientä taloaan, hiljaisuutta ja oivallusta, että todellinen elämä on yksinkertaista. Tämä oivallus tuntui valonsäteeltä hänen sydämessään. Hän tiesi nyt, että hallitsi omaa onneaan. Onni löytyi elämän pienistä, yksinkertaisista iloista. Rauhallinen ja hiljainen ilmapiiri avasi hänen sydämensä. Hän mietti tulevaisuutta. Ehkä hän menisi taas ulos nauttimaan luonnosta ja hoitamaan pihaa. Mahdollisuuksia oli niin monia, ja vapaus tuntui ihanalta. Ulkona eläimet vaikuttivat nyt paljon onnellisimmilta. Kana nokki ruohossa, vuohi hyppi ja leikki ja lehmä söi rauhassa. Nainen tiesi siinä hetkessä tehneensä oikean päätöksen. Eläimet tarvitsivat oman tilansa ulkona ja hän tarvitsi oman rauhansa. Tällä uudella näkökulmalla hän tunsi itsensä vahvaksi. Uusi luku alkoi ja hän oli valmis kirjoittamaan sen. Hän tiesi, että oli aika olla onnellinen. Onni ei ollut tavaroissa, vaan elämän yksinkertaisissa iloissa ja vapaudessa, jonka hän antoi itselleen. Naisen ja eläinten tarina on enemmän kuin pelkkä satu. Se on opetus elämästä, onnesta ja oman tilan tärkeydestä. Usein keskitymme niin paljon siihen, mitä luulemme tarvitsevamme, että unohdamme arjen pienet asiat. Nainen luuli, että lisää eläimiä toisi onnen, mutta hän oppi, että todellinen onni ei riipu ulkoisista oloista. Onni on tavassa, jolla katsomme maailmaa ja annamme arvoa pienille hetkille. Tarinan opetus on selvä. Joskus on päästettävä irti, jotta olennainen mahtuu sisään. On tärkeää pysähtyä ja kuunnella omia tarpeita. Pyrkimys saada aina lisää ja pitää kiinni asioista, jotka eivät tee meille hyvää, voi johtaa umpikujaan.
Kun nainen vei eläimet ulos, hän löysi rauhan ja uuden näkökulman. Hän ymmärsi, että onni löytyy selkeydestä ja yksinkertaisuudesta. Tämä oivallus on arvokas ja voi auttaa meitä kaikkia elämään täysemmin. Toivon, että pidit tarinasta ja että se auttaa sinua pohtimaan elämää sekä kehittämään suomen kielen taitojasi. Tarinoiden kautta opiskelu on hauskaa, koska ne välittävät tunteita ja kasvattavat sanavarastoa. On mukavaa eläytyä hahmojen maailmaan ja seurata heidän kokemuksiaan. Jos pidit tästä tarinasta, jätä rohkeasti kommentti. Jaa ajatuksesi ja tunteesi. Palautteesi on arvokasta ja auttaa parantamaan tarinoita. Jos haluat, paina tykkäysnappia ja jaa video ystävillesi. Silloin hekin voivat nauttia tarinasta ja oppia tärkeitä elämänoppeja. Kiitos, että katsoit. Tukesi on tärkeää ja sitä arvostetaan. Toivotan sinulle paljon iloa suomea opiskellessa ja toivon, että löydät vielä monia tarinoita nautittavaksesi.